Psykologisia kikkoja, joita joku saattaa käyttää sinuun. Kun joku aloittaa pienillä pyynnöillä ja siirtyy sitten suurempien palvelusten pyytämiseen. Tämä on jalka ovessa tekniikka. Kun suostut ensin pieneen pyyntöön, suostut todennäköisemmin myös isompiin jatkossa. Kysymysten sijaan. Haluaisitko purkkaa? Hän sanoo. Tässä sulle purkkaa. Näin hän saa paremman otteen sinusta ja saa tahtonsa läpi paremmin. Kasvotusten keskustellessa, kun joku ei ole tyytyväinen puutteelliseen vastaukseesi, hän ei keskeytä sinua. Hän vain odottaa. Tämän seurauksena luultavasti annat paremman vastauksen, kun joku ei anna käsiensä jämähtää puhuessaan. Tällä tavalla hän saattaa pyrkiä olemaan jämäkämpi saadakseen tahtonsa läpi. Puhuessaan sinulle, jos joku ylikorostaa ryhtiään, saattaa hän pyrkiä näyttämään itsevarmuuttaan ja näin korostamaan asiaansa. Kun joku vähentää äänen sävyä lauseen lopussa, sillä tavalla hän saa korostettua auktoriteettia ja luottamusta.